Tää on fit.fi saunamies äänessä ja tänään fiittaamassa. Melo. Le Fabelos. Mitä äijät? Ihan hyvää. Mitäs? Kaikki hyvin. Paitsi lunta ulkona. En tykkää kauheasti. Tykkääks äijät lumesta? Ei puhuta biisistä. No, ski pyysi lunta, niin sitä tuli ihan liikaa. Kyllä, lumi on cool. Mitä äijät on puuhailu? Tammikuu 2019. No, just tuon takia, kun tuota luntaa on tullut, niin jonkun verran tullut vedettyä murtsikkaa tuolla paloheinässä. Okei. Okay. Kuka mulle soittaa? Et vastaa. Voisin vastaa? Sä oot haastattelussa nyt. Mä oon haastattelussa. Sä oot nyt haastattelussa, haluatko sä sanoa jotain? Kuka sä oot? Kuka sä oot? Mä oon Ilja. Mitä sä teet? Mä oon Sporas. Olkoon nähä, moro. Kuka soitti? Ilja, homeboy. Nice. Mut joo, äijä olis kiva elää. Joo. Okei. Paloheinän huipult. Oho, siinä on semmonen 170 metrinen rinne. Ihan mukava näkee, ihan Malmin kartanoon asti sieltä huiput. Mitä monoa sä käytät? Salomonin yleensä. Okei. Okay. Oletko kauan harrastanut? Murtsikka. Murtomaa hiihto. Varmaan joskus 6-vuotiaan tuli aloitettu. Kouluen välillä hiihtämään. Okay. Hiihtääks äijä? Miksi? Ei oo mun juttu. Miten tota jengi kysyy? Mäkään en osaa sanoa. Miten se sanotaan? Äijä artistinimi. Le Fabelos. Se V-O-A. Okay. Le Fabulous. Siinä kuulit. Ei ollut noin. Le. Fabulous. Le. Fabulous. Le. Slay. Okei. Okay. Repeatil, jos ei vieläkään taivu sit kesällä. Mut se ei oo Fabulous, se on Fabelos. Fabulous. Remember that. Okei. Okay. Äijät tulis tykeä vähän aikaa sit ulos. Hell yeah. Sairasta poikaa. Kyllä. Okay. Sick boy. Miten te löysit toisinne? Skorpparin kautta? Tinder. Pus. Okei. Mä löysin Fabe tälleen. Mä like Slusher Tampereelta tekee biittejä. Suomen paras trade paskaa. Slusu lähetti mulle joskus jotain biittejä. Tänään mä tunnen silleen Versace Henrikin kautta. Tää lähetti mulle biittejä. Sitten se lähetti, se oli tehnyt Foben kanssa jonkun biisi. Ja sit se lähetti sen mulle. Se oli eikä kerta, kun mä näin silleen Foben musaa tai mitä. Okay. Sitten jengi voi linkata jotenkin. En mä muista, tai en mä oon varma silleen. Mä käyn ihan tarkalleen. Me linkapattiin kunnolla silleen, kun mä rupesin käymään studiolla. Fredo. Ja nyt muutittiin sit stadiin. Kyllä. Tampereelta. Joo. No. Mistä pää ei ole? Vähän sieltä täällä, kun no, sille Nummelassa asunut eniten. Se on tuossa Espoon lähellä. Ja sit Pohjois-Haaga Junnon pikkiksessä jonkun verran. Joo. Okei. Okay. Mitä te teette muuta päivisi? Musaa menee paljon aikaa. Ei ole musaa. Ympärillä, mutta mitä muuta? Olette sitten koulussa? Mitä tapahtuu muuten? Kaiken näköistä. Perushullu. Kaikkea sick boy juttuja. Sick boy juttuja. Yeah. Okei. Okay. Kyllä tietää. Tietää. Rehellisesti päivä menee siihen. Mä etin vaatteet netissä. Teen musaa. Aamu alkaa ergol. Kyllä tietää. Okei. Okay. Mistä löydät vaatteet? Tush. Mä näen sut, bro. Mä voin kertoa kaikkea. Okei. Okay. Jätetään se sikseen. Joo. Sä olet kokki. Joo, ravintola kokki. Okei. Okay. Oletko Perhosta vai mistä? En todellakaan. Mä oon Luksiasta. Pari kurssia Omniasta. Okei. Okay. Nyt kokkaillaan jotain muuta. Joo, kyllä. Okay. Kräkki. Okei. Okay. Mitä sä ajat? Powerade kokki. Mm-hmm. Okei. Okay. Mitä 2019 on tullessa? 2019 on tullessa hullu musaa. Lisää hyviä juttuja. Ja äijä, siis legit,
paljon musavideoita, enemmän musavideoita kuin viime vuonna. Enemmän kaikkea visuaalista, enemmän merchia, mun vaatteita. Sillähän nyt mulla on sillä hyvät plugit sillä mitä mä teen noit Gladiwi. Tulee levy, ainakin yksi levy. Paljon sinkkuja, paljon keikkoja, tosi paljon keikkoja. Keväällä tulee varmaan joku 20 keikkaa täyteen. Kesällä festareit. Jotkut on varmaan julkaistu ainakin, kun tää video tulee ulos. Ainakin blogfest on tyyliin jo julkaistu. Mm. Ja ei mitään. Hyviä juttuja. Pelkkiä hyviä juttuja. Erikoisia fiittejä tulossa. Heitä vähän. Ketä sieltä voisi tulla? Ei voi sanoa. Sillä, okay. En mä tiedä, sillä jengi kuitenkin, mä oon aika pieni artisti, niin kyllä sieltä tulisi jotain sillä isoin nimi tai jotain tollaista. Okei. Okay. Eli sitä sitten ihmetellään, kun ne tulee julki. Näin on näppylät. Okei. Okay. Näin on näppylät. Okei. Okay. Mulla on tollassa ainakin sinkkuja, musavideoa, EP:tä. Sitten varmasti jotain keikkoja. En mä tiedä. Ei sulla keikka ylihuomenna ainakin. Meillä on ylihuomen keikka. Tää ei kerkeä tulla siihen mennessä, mä tiedän kans. Ei mitä mä. Miten te valmistaudutte keikkoihin? Mä juon yleensä Red Bulli. Yhden, kaksi. Sokerit on vaan sokerillinen. Sokerillinen. Jos mä menen ihan hulluksi, mä juon kaksi vähän vettä. Okei. Okay. Sitten jotain perusvenyttelyä, hyppimistä. Sillä mä haluan vaan kuunnella semmoista musaa, mikä saa mut sillä energiaa liikkeelle nimenomaan. No. Sitten mä vaan menen lavalle ja teen mun juttu. Mä ikin dokaa esimerkiksi keikkaa. Mm. Harvoin keikan jälkeenkään, mutta sillä mä en tykkää siitä, kun jengi menee lavalle ihan soosseissa sillä ne ei tiedä, missä ne on ja sinne. Ne vaan seisoo siinä keskellä ja äänkyttää siihen mikkiin sillä ei. Joo. Ottaisitte ihan streittejä sitten. Ei ikinä mitään päihteitä. Ei, okay. Ei mitään päihteitä. Välillä juon alkoholia, mutta nyt sekin loppu taas. Katsotaan kesällä uudestaan. Eli kesäbisse yksi. Ehkä se ole, joo. Okei. Okay. Nyt on tullut wildettu. Joo. Nyt on tullut kyllä vähän wildettu. Mutta mä oon yleensä ennen keikkaa tosi uja. Tai silleen, että mä vähän overthinkaan asioita, mutta heti kun mä menen siihen lavalle, niin se kaikki katoaa. Okei. Okay. Mä en yleensä valmistele silleen, että mä vaan meen. Okei. Okay. Suoraan, joo. Että bäkkäriin sä vaan tuut meistä. Siis mä oon bäkkärille, sit sieltä menen vai? Okei. Okay. Ai keikalle. Okei. Okay. Onks noi samat jutut sitten musaa tehdessä, mistä se inspis tulee? Inspiraatio, motivaatio, raha ja rakkaus. Yleensä silleen, kun mä menen studiolle, mä vaan silleen, jos mulla on joku biisi mukaan, vaikka joku Marimekko reppu, mä oon silleen, tiedätkö, Marimekko B. Kyllä. Ja sit, tiedätkö, se tulee sit, silleen en mä ajattele liikaa musaa. Silleen, kyllä saa olla joku päivä mä alan tekemään silleen musaa, silleen mä kirjoitan tai biisi joku puoli vuotta jotain. Ja kerro siinä, mikä on mun mielestä yhteiskunnassa persees ja kaikkea tällaista, mutta ei mua kiinnosta tällä hetkellä tehdä tuollaista. Okei. Okay. Mä haluan tehdä semmoista musaa, minkä tahtiin jengi voi silleen. Tietysti kun sä laitat vaikka A$AP Rocky, Lord Pretty Fly, kun Jody kakkosen soimaan ja sä lähdet kävelemään. Mm. Tietysti mikä fiilis sulla? Sä oot silleen, kuka vaan voi tulla. Tietysti semmoista itsevarmuus musaa, semmoista mä haluan tehdä tällä hetkellä. Sun tuntuu siltä, että sä oot elokuvassa silloin, kun sä kuuntelet. Nimenomaan, semmoista musaa mä haluan tehdä tällä hetkellä. Okay. Mikä vaan boostaa sun itsevarmuutta, silleen kuuntelija itsevarmuutta ja silleen, että siinä on leija fiilis. Kyllä, ja se sama sit voidaan tuoda sinne lavalle kanssa. Nimenomaan. Kyllä. Mitä tuossa on musavideossa? Ketä sinne oli messissä? Sickboy-video. Sickboy-video duunas muu erittäin HB ja HB Jens Chitting ja Rasmus Purola. Shout out. Biofilms ja kuvattiin Lassi Lasmu huudeilla. Ja ei siinä mestoilla oli Hartsa ja Trigger. Okei. Okay. Trigger. Alright, mitkä fiilikset siitä jää? Miten jengi on ottanut sen vastaan? Mun mielestä se video oli vitu kupis. Sillä, en mä tiedä, miten jengi on ottanut sen vastaan. Mä silleen luen noita kommentteja tai tällä. Mut silleen kyllä ainakin kaikki silleen, ketä mä tunnen, on sanonut silleen, että joo, vitulla ja video. Jep, sama. Mut silleen,
Eikö se Iidis oli, me haluttiin tää niinku huudivideo, mutta sillä että se on niinku tehty hyvin. Niin. Sillä cinematograafisesti hyvin periaatteessa. Se oli sellainen video, että kukaan ei stressannut, kun me tehtiin sitä. Että me vaan tehtiin se ihan chillisti kaikkia. Ei ollut mitään aikatauluita tai mitään. Joo. Sillä me kuvattiin vapäivässä. Okei. Okay. Joo. Mitä te olette mieltä siitä, kun vanhemmat sukupolvet puhuu junnuista sitä, että se on enemmän visuaalista musiikkia? Ootte sitten samaa mieltä, että se on niinku vahvana, että ootte sitten musavideot backiin vai mitä siinä tapahtuu? Mun mielestä musavideot on kuollut nykyään. Ne on kyllä. Sillä miten jengi katsoo niin videoa kerran, sinne laittaa Spotifyssa biisiä soittolistalla. Facts. Sillä, en mä tiedä, mulla on ihan sama mitä jengi puhuu, mutta sillä mä vaan teen musa. En mä sillä ajattele sitä sillä. Joo. En mä tiedä. Siis kyllä sillä tietty visuaalisuus, sillä mä ymmärrän kaikkea, nykyään kaikki some, kaikki Instagram, tällaiset, no tärkeitä juttuja sillä, tosi tärkeitä sillä. Sulla voi olla, sun ei tarvi osaa tehdä mitään musaa sillä, että ketä kiinnostaa, mutta jos sulla on 100 000 IG-seuraa, niin sit sä pakoskin streamat hyvin. Ja silloin jotain kiinnostaa. Kyllä. Ennen oli niitä YouTube-soittolistoja, mitä itsekin fiitille itse asiassa kokoon, mutta teette sitten itse niitä. Soittolistoja? Niin. Ylipäätänsä, spottari tai YouTube. Mä tallennan aina, tai silleen, mä teen soittolistoja. Mä kuuntelen vaan albumeja, tai okay. Silleen. Mulla on silleen, aina silleen semmosia kausia, mulla on joku 3 albumia, mitä mä kuuntelen silleen joka päivä silleen. Mä kuuntelen kaikki läpi silleen, aina kun mä oon metrosta jossain. Joo. Mä laitan se jonkun näistä 3 albumista soimaan. Okay. Kuuntelen sitä. Mitkä ne on? Tällä hetkellä. Niin. En mä tiedä. Puhutaan kuukauden sisään. Siellä on Playboi Carti, Dial It, TK, Santana World ja Kava ja Shorty vaiheessa sisään. Mut nyt Ibe-levy kuunnellaan paljon. Joo. Joo, munkin on ollut kans nyt Ibe-levy tosi kovassa kuuntelussa. Joo. Ketä kaikki sen skorppareja kuuluu? Minä, Fabe, Ibe, Ski, Slicky Hamu. Mä like DJ Ibusal ja... Oliko siinä kaikki? Joo. Joo, siinä oli kaikki. Okei. Okay. Se on fakta. Ei jäänyt ketään. Jos jää joku, niin ei mitään henkilökohtaista. Okei. Okay. Mutta hei, jos palataan rootseille, äijien menneisyyteen. Jäi. Nyt jäi. Jäi. Fetti. Ah, niin Turku äijät. Turku. Äijä, luettele sanaa. Fetti, NCO. No ainoat. Ja sit joku, kuka? No. Jos joku jäi, niin me ollaan pahoillaan. Ei voi muistaa kaikkea. Facts. Okei. Okay. No mut vahinkoa sattuu, ei siinä mitään. Äijän rootsit, mistä kaikki lähti? Ensin tatsi musaa ja sen jälkeen tekemiseen. Milloin se alkoi kiinnostaa? Eikä juttu varmaan, mitä mä fiilistelin, oli homeboy Timi. Tähän aikaan jengi oli jotain 6. Sen täti asuu Hawaiilta jossain ja sit se toi 50 Centin Get Rich or Die Trying. Sen lupattiin vaan sitä. Ja oltiin silleen, emme ymmärretty mitä englantia tai mitä, mutta me oltiin silleen, että tää on vaan gangsta. Ja sit jengi alkoi kuunnella, tai niinku sillä Timi alkoi ainakin kuunnella Eminemiä silloin. Mä olin sillä, että Eminem, että tää ei narisee vaan. Sillä, mä en tykännyt Eminemistä, koska se ei jotenkin ollut, se ei vaan ollut sillä gangsta. Yeah. Sit tuli Pikku G, silloin kun mä olin ykkösluokalla, Pikku G, Royal Family. Ja sillä kyllä oli hullui fittejä. Mulla oli semmoset timpurihousut, tiiätsä, missä on se vasaralenkki. Vitu isot sellassa. Ja sitten jotain pinkkejä, vitu isoja teepaita. Ja sit tuli kaikki dipset ja nää jutut, mitä mä olin filttää. Mutta toi on varmaan se, mistä mun kiinnostus musala alun perin. Okei. Okay. Mun lähti siitä, että mulla oli MP3, mihin mun sisteri oli laittanut tosi paljon kaikkea musiikkia. Sitten aina kun mä kävelin kouluun, niin mä kuuntelin sieltä paljon musaa, sit mä tykästyin tosi paljon räppiä. Sit mä sain silleen, mä rupesin kuuntelemaan koko ajan musiikkia, tai silleen se on ollut vähän niinku kaikki kaikessa mulle. Sit mä siirryin rockiin silleen, että mä rupesin kuuntelemaan rockia kanssa tosi paljon. Ja niin. Mitä rockia? Aika paljon Led Zeppeliniä, classic rockia, Jimi Hendrixia. Legendoja aika paljon. Tuleeko sieltä vaikutteet otettua tyylillisesti tai musaan sit? Tulee joo. Joo. Mitäs meillä on? Playback, tuleeko sieltä vielä vaikutteet?
No kyllä, kyllä 50 on edelleen pyörii soittamassa ja no sit ehkä enemmän silleen, mäkin aloin kuunnella silleen, mitä vanhemmaksi tuli, mä aloin kuunnella silleen, mä löysin silleen 80-luvun silleen jenkki hardcore punk aalto, mikä kesti, se oli semmoinen 2 vuoden aalto, niin kuin jostain vuodesta 1982. Se on semmoinen juttu, mistä edelleen tulee otettu silleen vaikutteet silleen, kaikkea energiaa ja tollaista. Ja jengi oli vihasi silloin. Kyllä. Mitä sitten tämä vuosi tuo tullessaan, mutta miten teidän musa, muuttuuko se, onko vielä visuja, mitä te olette vaikka 5 vuoden päästä? 5 vuoden päästä mä en tiedä, että, no jos mä teen musa vielä silloin, niin kyllä se on muuttunut, koska silleen, mä oon tehnyt musaa nyt joku, mitä mä oon tehnyt vähän vajaa 2 vuotta, ja se on muuttunut sinkeässä niin kuin silleen tosi paljon. Varmaan 5 vuoden päästä mä oon joku, en mä tiedä, mä oon varmaan ihan kajahtanut, jos mä teen vielä musaa ja sit mä teen jotain semmoista kunnon paperit ja settiä. Okay. Aloitetaanko tästä beefi nyt? ei mitään disrespect, mutta silleen semmoista hippisettiä. Okei. Mitä sä jää? Kyllä se varmasti tulee muuttua. Kyllä tulee muuttua. Onko mitään ennustuksia? Mihin suuntaan? Ei oikein. Mennään omalla painolla. Mut kyllä mä veikkaan, että tulee olemaan aina tosi melodista. Popimpa. Joo, kyllä se menee popimmaksi. Joo. Okay. Miten te muuten näette musaskenen 5 vuoden päästä? Nyt kun puhutaan taas, että on tullut uutta aaltoa, mitä kaikkea tapahtuu, itse näen teidät uudessa alussa, mutta se, että mitä se on 10 vuoden päästä? Ei mitään haju. Kaikkea voi tapahtua. Okay. Sillä ei sitä tiedä, vaikka joku, en mä tiedä, joku, varmaan joku gospel tai joku olisi trending tai jotain, en mä tiedä. Silloin voi tulla kokonaan ihan uusi tyylilaike, ei ikin tiedä. No. Joku en, alkaa tekemään klassisen päälle trappia. Tyli, siis ihan mitä vaan voi tapahtua. Sillä kyllä jengi on tehnyt härskejä komboja silleen nytkin ja sitten silleen voi tulla silleen, en mä tiedä pystyykö tekemään silleen ihan jotain ihan uutta silleen. Niin totta. Koska silleen aika paljon jengi on tehty. Jengi on tehnyt tosi härskejä juttuja jo. Ihmisiä on kuitenkin ollut 2000 vuotta jo. What? Oliko se oikeassa? Joo, sulla alkoi 2 vuotta sitten. Mitäs sulla? Mitkä oli ensin taas sitten tekemiseen musassa? Ketä siinä oli ja missä? Fiiliksi? Silloin kun mä aloitin musan tekemisen, niin siinä oli mun sellaista kidi-kaveriporukkaa, Sakke, Miro. No, Tampere Homeboys, ei. Niitä oli siinä, sit mä vaan ostin yhtäkkiä, me niinku freestylattiin eka ajan porukas. Sit mä päädyin nostaa vaan mikin ja sit mä rupesin vähän reenaa ja sit siitä se lähti. Sit mä päätin, että tätä mä haluan tehdä ja sit mä rupesin vaan tekemään. Okei. Okay. Kauan siitä hetkestä meni, että sä olet studiolla tekemään? Tyyliin vuosi. Okei. Okay. Vuosi tai 1,5 vuotta. Okei. Okay. Mä tein siis mun parhaimmat biisit on äänitetty kamerassa. Mä äänittäisin vieläkin kamerassa. Siellä saa tehty oikeasti bängereitä. Okay. Ei silloin väliä, missä äänittää, kunhan on hyvä fiilis. Millaisen kameran se tarvii? Tarviiko olla paljon hengareita? Joo, paljon vaatteita. Kaikki. Okei. Okay. Pitää olla packed. Alright. Mitäs meillä on? Mä silleen homeboy kuiva. Kuiva H, kuiva Hanhi, kuiva HB. Asuttiin samassa blokissa, oli niinku asu vieraisessa talossa ja se teki biittejä. Sitten siellä kävi jengiä, että se silleen räppää. Ja sitten mä hengasin siellä jonkun verran. Mutta en mä ollut ikin kellannut silleen, että mä oikeasin räppää. Mutta sitten kuiva vaan periaatteessa luukin pokotti mut räppää. Okay. Se näki jotain. En mä tiedä, tai silleen, sä olen silleen kelas, että kun mä oon aina ollut semmonen äijä kuitenkin, että mä oon pelleillyt luokassa tälleen. Ja sit silleen, että mä oon aina niin kuin kiinnittänyt huomioon siihen, mitä mä pukeudun ja kaikkea tälleen. Kyllä sä tiedät, että semmoista äijät, ketkä on niin kuin semmonen visuaalinen, ja ne tajuu tommosia juttuja, niin ne yleensä osaa tehdä myös silleen musaa. Tai silleen ne tietää, mitkä jutut on siistä. Facts. Sä olen näkin sen, ja sit se oli silleen, että äijä aloin räppää. Ja sit me vaan alettiin tekemään musa. Sit siitä varmaan joku vuosi myöhemmin me vuokrattiin Skattalt studio. Sit se heitettiin meneen ja sit mä oon tehnyt vaan Scorpionin studio. Sit lähti. Okei. Okay.
Mistä ne inspat tulee tekemiseen? No niin, esikuvit. Esikuvat ja minkä fiiliksi se tarvii, että on luovimmillaan. Mm. No mulla on sillä väli vaan, en mä tiedä mistä se tulee, siis siinä on joku lauka sisälle, mutta sillä väli vaan tulee semmonen. Nyt tekee mieli tähän silleen viitut musa. Sillä en mä tiedä. Mulla on aina silleen, että jos mä oon surullinen ja mun tekee mieli tähän musaan, niin mä teen sit surullista musaa. Jos mä oon iloinen, mun tekee mieli tähän musaan, niin mä teen ilosta musaa. Se menee aina silleen, mikä olo mulla on sillä hetkellä. Mm. Niin sit mä teen sellaista musaa, mikä tuo sille kuuntelijalle sen olon, mikä mulla on ollut silloin. Mm. Tai silleen. Okei. Okay. Eli se inspissi ei kato aika paikkaa, se menee vaan sen fiiliksen mukaan. Joo. Joo. Mitäs, otetaanko äijille? Mä kysyn somessa kysymyksiä. Katsotaan, mitä äijät suostuu vastaan. Let's get to it. Täältä tulee. Mistä lahjakkuus tulee? Onks perinnöllisesti? Ei. Se on vaan tullut. Okei. <Okay. laughs> Tatskoja. Mulla on yksi. Ja lisää on tullut. En näytä. Se oli siellä pipoalla takaraivas. Okei. Okay. Mikä siellä oli? Siellä on töisheidi, missä lukee sijoit. Okei. Okay. Äijälläkin oli jotain. Joo, mulla on jalkapohjassa. Okei. Okay. Joo. Mitä siellä oli? Siellä on... Uskallatko sanoa? En mä kehtaa sanoa oikeesti. Okay. Mulla jalka... Se on arka asia. Joo. Okei. Okay. Fiilaa kyllä. Ei tarvii ihan kaikkea sanoa. Kemististä. Milloin tulee ulos? Kemistä ei ole tulos ulos ikinä. Se biitti, mihin mä tehtiin se, niin se myytiin. Ja sitä ei myyty meille. Ja sillä jos se tulee, se tulee johonkin Skin SoundCloudiin tai jotain. Kysykää Skilt. Pommittakaa Skilt. Droppaa Kemisti. Jos haluatte kuunnella Kemisti, niin se on jossain Osmonautin videosta yli joku live-veto siitä. Okei. Okay. Minkä ikäisiä äijät on? 300. Okay. Mä en oo syntynyt vielä. Okei. Okay. Milloin sä synnyt? En mä tiedä vielä. Sit kun aika on? Joo. Okei. Okay. Päivän muut puuhat. Opiskelette, sitten ootte töissä. Kaikki menee musan parissa. Kaikki aika menee musan parissa sitten. Perus. Pyöräilles. Okei. Okay. Läpällä. Pyöräilles ja talvel hiihtäis. Joo. Okei. Okay. Ja uidessa. Okei. Okay. Mihin sä uit? Häh? Mihin sä uit? En mä tiedä. Leppä varmaan uimalla. Shout out. Okei. Okay. Eri kova. Se on muuten ihan siisti. On. Vesi maistuu vaan vitu pahalta. Ei sitä pidä juoda, me. Vittu. Alright. Pituus ja paino. Mä en tiedä miksi niinku jengiä kiinnostaa, mutta näköjään mittoja halutaan. Ei tarvitse, että se kertoo ihan kaikkia mittoja. Mä oon 188,3 senttimetriä pitkä. Ja en mä tiedä, fikti meni rikki, kun hyppäsin päälle. Okei. Okay. Mä en muista mun pituutta. Tyyli, mä tiedä. Mä en oo tsekannut sitä. Kuinkahan pitkä mä oon? Mä oon joku 130. 163, mä sanon. Joo, tyyli. Ei, 130. Oma 163. Kuinka pitkä mä oon? 163. Ja en tiedä mun painoa. Mun piti mennä tsekkaan noille, mut fikti meni rikki. Biiseissäänkin tulee julki, että syötte pizzaa joka päivä. Onks tää totta? Mä syön pizzaa melkein joka päivä. Okei. Okay. Tää on facts. Mitä siihen pitää olla päällä? Juustoa ja tomaattikastiket ainakin. Niin. Mulla ei ole niin väliä. Pizza on aina hyvä. Niin no. Silleen paha pizzakin on aina hyvä. Niin tiedätkö no. Mitä meinaa? Kyllä mä siinä ei, mutta kyllä pizza mä vain silti sanoin, että tapaa, mutta kyllä se sen silti syö. Nimenomaan. Mut pelkkä pepperoni pizza, jossa on tehty hyvin, natsaa tosi hyvin. Kyllä. Pizza hati buffet, lounasbuffet, natsaa aina. Kyllä. Sitten jengi haluat sieltä etnisistä taustoista. Mä oon Persiasta. Ihan kokonaan. Okay. Mä oon syntynyt Suomessa.
Mä oon syntynyt Suomessa, mä oon suomalainen, mutta mulla on skidi muut taustaa, mutta ei siitä sen enempää. Mausteet. Mausteet. Okei. Okay. Spices. Sitten voitais puhua vielä, tätä ei jengi kysynyt, mutta tai itse asiassa yksi ihminen kysyi, paras tapa saada klautti. teet jotain spedeä, kuvat, sä laitat se somea, tai sit teet vlogeja hyvin. Jep. Musale ei saa niin nopea klautti, se on vaan kylmä fakta. Jep, jep. Älkää johdatko klauttia, johdatko unelmia. Facts. Sitten voidaan puhua vaan naisista. Jengi haluaa tietää, ootte sitten ei ole sormuksia sormessa. Te puhutte biiseissä naisista. Mikä homman nimi? Mä rakastan kaikki mun naisia. Hobe sun vuoro. Shout out to all the ladies out there. Shout out kaikille. Onks kaikki lyrikat totta, mitä biiseissä heitetään? On. Suurin piirtein. Suurin piirtein. Jotain skidiin värikynää voi heittää, en tiedä. Kyllä. No. Se on vähän dramaattisena. All right. Mut se pätee ihan kaikki. Jep. Kyllä. Mut hei, heittäkää vielä omille kuuntelijoille, faneille, fiitin jengille kanssa terveisiä. Mitä haluatte kertoa? Kiitos kaikille, jotka on ikinä striimannut mun biisei, kattonut mun videoita, ostanut mun vaatteita, ostanut multa mitään. Kiitos Mutsille, Herkulekselle, Juliukselle, Mäkselle, kaikille Skorpparille, Heikille, kaikille mun homeboysille, Priali. Kiitos kaikille, jotka kuuntelee mun musaa, tukee mua. Shout out Mutsi, shout out Nori Murde, shout out kaikki homeboysit, free plugi. Ei ole mitään muuta sanottavaa. Kiitos vaan kaikille, jotka tukee tätä juttua. Yes. Hei, kiitos Eile haastuksista. Tää oli fit.fi. Joo. Yes. Ai, onks täällä vessaa?